Joo. Semmosta. Pientä pyöräilyklippiä taas. Ei tässä hirveästi sen enempää agendaa tässä videolla, kunhan lähdettiin vaan vähän ajelemaan. Ei oo pari viikkoa tullut fillarilla ajattua, niin mä ajattelin, että jos sitä nyt täytyisi lähteä taas kokeilemaan. Otetaan pari klippiä jostain polun varrelta löytyneistä spoteista ja eikä tässä sen niin ihmeempää. Ei vähän ei oo hetkeä tullut ajettua. Ei lähdetä mitään segmentti aikoja ottaa, mutta katsotaan mitä poluja löytyisi ja jos nyt jotain edes vähän alamäki painotteista pätkää, missä ei niin paljon tarvitsisi polkea, niin siitä voitaisiin sitä kuvailla. Mutta ei kai siis sen ihmeellisempää. Katsotaan mitä keksitään, mitä löydetään ja kootaan niistä sitten jonkunnäköinen pätkä. Yes. Kappas, täällähän pari jotain hyppyriikin. Pitäisiköhän nääkin ihan kokeilla. Jos laitetaan vähän lisää painetta takaiskariin, pitäisikö se sit saman tien koittaa, mitä sillä hypätään? Ei kai siinä. Ei kai siinä. Aika smoothisti meni. Aika smoothisti meni. Taas toista itteeni aika paljon, mutta on kyllä hyvä nokka. Vaikka on pieni nokka, mutta helppo hyppää. Mitähän tässä olisi? Olisiko tässä joku pyörän mitta? Snadisti ehkä yli. Joo. Ei mitään, hyvää duunia. Kuka ikinä on rakennannutkin. Joo, semmoista settiä. Vähän mulla oli semmonen fiilis tuossa nokalla, että onkohan mä liian hiljaa siihen, mutta ei hyvin se heitti siitä kuitenkin. Ei siinä mitään. Hyvä nokka. Helppo hyppää. Heittää just niinku pitääkin. Tai helppo siis ottaa huomioon kuinka pieni se nokka oli. Niin ei lähtenyt mitenkään hassusti. Tähän pätkää täältä. Tätä vois koettaa tulla vaikka alaspäin. Joo, ei tässä tosiaan sen isompaa agendaa tällä videolla nyt on, mutta lämmittele sekin on hengästi. Ei hyvä taas. Mut siis joo, takaisin aiheeseen. Sen enempää idea kuvataan jotain. Harjoitellaan vähän ajamista ja sit näitä kuvaamista ja videoiden tekoa samalla. Ehkä se tästä menee molemmat eteenpäin. Testataan tää nyt, miten tämmönen pikkupätkä menee. Oi, ei kauhean hyvin. Auts. Vähän oisai kivi omalle skill-levelille, mutta tässä alussa. Mutta ei aina tässä häiritä. Ei kai se auta. Harjoittelemalla kai se menee vaan paremmaksi eikä muulla. Joo. Testataan.
Oi, oi, oi. Mikäs on tää sitten otetaan? No tänne päin. Joo. Aika enduro sää. Joo, hyvin menee sivulla. Joo. Joo, hyvin. Hyvin kyllä puski. Nyt on rengas tehty. Ei niinku mitään. Koko ajan menee koko pyörä. Koko pyörä menee niinku ihan seilaamaan. Oh. Ei vitsi, menee ihan sotiin. Ei niinku, ei toivoakaan. Ei. Menee vaan taaksepäin. Nyt on kengätkin ihan mundassa. Hyvä. Joo, kengätkin sotii. Kengätkin vaan sotii. Noniin. Pyöräkin taas näyttää ihan parisadan metrin jälkeen siltä, että täällä on se ajettu. Joo. Eikä kamerasta näkyy mitään. Lisää tällaista mutalia, joo. Ihan niinku tongalla mitä tehtäis. Menee sinne minun ura näyttää, se on sama mitä tekee tuolla eturenkaan. Joo. Semmonen kättä. Finish line. Joo. Vähän lähti momentti siinä. Ja momentumi siinä jossain kohti. Töksähti vauhit ja vähän. Sitten lähti vähän tuo eturengas. Loistaa jossain juurakoissa. Mut eipä se. Kyllä me aikaa tultu kohtaan vaan. Ihan vaan harjoittelee. No. Ai silmään. Vittu, onko liukasta? Onko liukasta? Ihan törkeä liukasta. Tarkkuutta. Vitsi kun mennään niinku ihan hirveästi sivulle. Lasit taas ja kahju. Nyt pitää puolekin. Lävetään tähän loppuun. Joo. Tää oli hauska pätkä. Törkeä liukas. Ihan törkeä liukas. Joo. Rupee toi GoPro-akku sanomaan. Tää olemaan aika vähissä. Joten tää klippi rupee olemaan varmaan niinku tässä. Tämmöstä tällä kertaa. Vähän harjoiteltiin pikkasen ajamista ja ehkä tätä kuvaamista myöskin. Niistä hypyistä täytyy vielä sen verran sanoa, että itelle kun tämmönen maastopyöräily on täysin uutta. Ja sekin hyppyri mikä tossa oli, niin vaikka ei se kauhean iso ole, niin se väli tai käppi, siinä se nokka on aika sellainen pieni. Niin vaikka itse on maastopyörällä juurikaan hyppinyt tai tämmöisellä täysjostolla ja vähän muuttanut just pikkasen säätöjäkin, niin silti se hyppääminen menee ihan samalla lailla kuin millä tahansa muullakin pyörällä. Niinku hyppyri uusi ja näin päin pois. Niin oikeastaan aina kun on joka hyndästä hypännyt, niin aina on lähtenyt silleen ihan oikeastaan niinku pitääkin. Et
En mä tiedä oliks ne ennen nää täysjostot jotenkin vähän hazardimpia, mutta nää nykypäivän maastopyörät, niin kyllä nää helppo näillä ajaa, helppo hyppiä ja helppo tehdä oikeastaan mitä vaan maastopyöräilyyn liittyy. Mutta ei tässä nyt sen enempää. Pari kunniakierrosta tässä vielä ympäri ja ei siinä muuta kuin sit lähdetään suuntaan kotia kohti.